ajoulukki. Tulossa ollaan. Kotmosen kestää vielä. Ensimmäisen elokuvan on tietenkin itse oikeutusti ensimmäinen vuoden elokuva.
pöllyä. Levillä se lähtee. Soihkutus ja pyyhkäisy, siistiä tulee. Pleb puhdistaa. Suojaa. Hoitaa. Kiillottaa. Myös puutin. Pleb pyyhkäisyllä puhdasta. Kaikilla kasvoilla, kuten kaikilla äänillä, on omat piirteensä. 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 Hänelle. Alussa oli tavallinen paristo.
Sitten tuli pitkään kestävän Duracell pariston. Ja nyt Duracell Power Check. Uuden sukupolven paristo, jonka sisään rakennetulla tehomittarilla pystyt tarkistamaan, kuinka paljon tehoa paristossasi on jäljellä, missä vain, milloin vain. Uusi Duracell Power Check. Paristojen uusi sukupolvi. Tule kappaaliin. Löydät kaikki perheesi lahjat parissa punaisissa minuutissa. Toivotamme sinulle oikein hyvää joulua. Starshaper on kuin harja, mutta parempi. Kaasumatruna kuulutaan sen 90 sekunnissa saadaksesi volyymiä, pehmeyttä ja tyyliä hiuksiisi juuri oikealla hetkellä. Uusi Brown Starshaper pieni kuumaharja. Super Vita.